modernia musiikkia teille rakkaat ihmiset. Goldie on tehnyt paluun, te muistatte tämmösen kultahampaisen yhdysvaltalaisen modernin musiikin sankarin. Hän oli drum and bassin hurjan puolinen kehittäjä, niin kuin muistatte. Kato. No niin, en jauha sitä enempää, mutta nyt Emma Hulskainen soittaa teille drum and bassia. Ja sen kuuluu jo päivän tuottaa.